No niin, Jouni Heikkinen, Horsepower-tiimin laitoskuiskaaja. Järvenpään lannan vastaanotto on just saatu toimimaan. Miltä nyt tuntuu? Tämä on suuri parannus meidän aikaisempaan toimintaan nähden. No. Nyt toimii ja toimii luotettavasti. No niin, se on hienoa. Kerrotko vähän, miten tämä homma toimii? Tässä voidaan erilaisilla autoilla tuodostella antaa. Tässä on kouraoperointi nyt menossa. Sitten voidaan tuoda isoilla yhdistelmärekoilla ja myös kottirekoilla. Eli nyt kakka kulkee? Nyt kulkee myös yöllä sitten. Jees, kiitos.